nopea video, koska mä haluan kertoa teille kaksi vinkkiä tai jotain tommoista vinkkiä. Ja ensimmäinen vinkki on, että jääte on loppu, mutta jääteitä. Juo jääteitä. Jos sulla on nuha oikeasti, se toimii. Siis sitten sulla ei enää nuhaa, se on oikeasti ihan sika hyvä siihen. On mun nyt vielä niinku, mä oon koko ajan räkää, mutta niinku, se oikeasti ei ole enää niin paljon, ei ole huono olo ainakaan. Ja hyvä. Mä käyn kattoo Sleepy Beautyn video. Joo, kattokaa siellä. Ja sitten seuraava. Jos te ajatte kiipeä johonkin, laittakaa jalka näin. Ja sitten ponnahtakaa siihen. Koska kukaan jaksaa tehdä näin. Eikä siihen edes pääse näin. Jos sä oot semmonen pätkä niin kuin minä, niin tee noin. Koska mä en pääse tähän. Nyt pääsen. Yes. Ja sit jos sä haluat varovaiset tehdä, sitten en näitä. Mutta toivottavasti tykkäsit, koska tässä oli 2 vinkkiä. Joo, moikka! Tätä ei voi lopettaa. No, ollaan tässä sitten. Mut katsi, mulla ei mitään tekemistä. Mitä mä puhuisin teille, mutta joo. Mä sanoin valmiiksi moi, koska mun puhelin on rikki. Niitä ei lopeta. Joo, lopetan nyt. Jee, se lopettaa kohta.